Terve! Nyt ollaan Pohjanmaalla ja nyt olisi sitten tarkoitus tutustua tämmöiseen teurastamoon. Takana näkyy lämpökeskus ja sitten varsinainen teurastamo on sitten tässä. Ja jatkuu tommonen siipi vaikka kuinka pitkään. Eli sinne. Tässä nyt on erittäin kaunista arkkitehtuuria ja komeeta arkkitehtuuria. On tässä nämä kerrokset ja sitten on tuolla päällä on toi torni. Että on upeasti tehty tää teurastamo ja sitten tässä on erillinen tämmönen lämpökeskus. Siinä näkyy piippu. Ja sitten siinä jatkuu tommosia, siinä on autotallitiloja ja semmosia. Ja sitten kun mennään tänne pihan puolelle, niin nähdään tää koko komeus. Siitä. Eli atrialla on viimeksi ollut, näkyy siitä kyllä. Hyvin. Ja siitä jatkuu tänne päin. Katsotaan ensin. Lämpökeskus. Eli täällä on kaksi pannua. Siinä on iso pannu edessä ja pienempi on vähän tuolla takana. Öljypolttimet on. Ja siellä on sitten tätä lämmönvaihdin tekniikkaa siellä nurkassa. Sähkö on. Siinä on vähän uudempaa sähköä tullut tuohon. Ja sitten pesukoneenkin joku siihen heittänyt. Ja telkkari. Täällä on tosi paljon kaikkea ylimääräistä roinua, mikä ei kuulu tänne. No, lähdetään nyt ensin rappukäytävää pitkin. Tääkin on jykevä rappukäytävä, näkyy, että ennen on tehty tukevasti nämä talot. Kunnon ikkunalaudat ja valurautapatterit. Ja tässä on asunto. Ensin päästään tänne eteiseen. Ja sitten aikamoisen iso keittiö. En tiedä, miten näin iso keittiö on. Siinä on tiskipöytä ja hella on tossa nurkassa ja huuvakin siinä paikallaan. Täällä on tämmönen nurkkakamari. Ja sitten on olohuone, täynnä romua ja tommonen hieno takka. Sitten siirrytään ylöspäin. Siinä on joku luukku tonne ylös, sinne ei nyt päästä. Ai, siellä on toi joku vesisäijä. Tää on ihan täynnä romua. Ei mennä sinne, siellä tuskin mitään näkemistä. No niin, taas on eteinen ja asunto on taas. Siinä on keittiö. Ja huone. Samanlainen kulmahuone kuin tuossa
alempana ja täällä on taas, mikähän lie oleskeluhuone tää nykyään. Tällainen. Tapetit on ihan erikoiset, kirjavat. Siinä on kaunis tuuletusparveke. Taas vähän näkyy, kun kaiteissa on tehty vähän tuommoista muotoilua. Jatketaan alaspäin. Täällä on, tossa asunnossa just käytiin. Ja tällä puolella, katsotaan nyt tänne, täällä ei mitään ollut. Se oli yhteydessä siihen asuntoon. Ja täällä on sitten tämmönen mielenkiintoinen konttoritila. Lattiatkin on ihan puhki. Tässä on lautalattia. Noi. Eli tuossa on kassakaappi. Siinä näkyy vielä tuollaiset viralliset toimistoverhot. Tuossa on hieno lokerikko siinä. Ja sitten oikein näkyy, kun on tämmöinen laskentakonttorin tää seinä. Siinä on ollut ikkunat ennen. Ja siitä jatketaan tänne päin. Tossa on kyllä tommonen huone, mikä on ihan täynnä jotain rättiä lumppua. Siellä ei ole mitään näkemistä, mutta tää kassakaappi tässä. Siis oikee tämmönen niinku holvinovi. On se murjottu rikki. Siinä on unohtunut joskus numeroyhdistelmä ja on sitten rikottu koko ovi ja arkistot heitetty tähän pitkin lattiaa. Ja täällä päin oli tällainen mielenkiintoinen ullakkotila. Täällä oli jotain tämmöisiä tuuletushormeja ja sitten on tällaisia. Näin. En nyt tiedä, mitä nää nyt on sitten. No joo, jatketaan tätä ulkoreunaa pitkin sitten lastauslaituria. Tässä on ollut lastauslaituri ja lämpökeskus jää siihen. Tää on kovasti metsittynyt, ei täältä hirveästi näy mitään, mutta siinä on rata menee ja niin kuin näkyy, tuo sisäpuoli on ihan täynnä tavaraa, ei päästä sinne, mutta tuossa näkyy tämmöiset kiskot. Ja siellä on tuommoinen kylmiön ovi takana ja tuossa on tuommoinen konttorihuone. No tää tässä oikeastaan, niin tämähän on kylmä huone. Näkyy tommonen raskas kylmiön ovi siinä. Nupukka siinä ja onpa tätä tavaraa täällä. Nupukka siinä ja lukko on tollanen. Tollanen noin. Ja sitten tässä on joku sali. Tääkin on niin täynnä tavaraa. Kuletaan tästä vaan läpi. Mutta hienot on noin ikkunat, syvennykset. Sitten mennään rappusia pitkin alaspäin. Alhaalla vaan on vähän pimeetä. Nyt lähdetään tästä
rappusia pitkin alaspäin. Käydään ensin tää puoli. Siinä on jotain pesutilaa, vessaa, ylävessa. Siellä on vessanpytty lähtenyt pois. Lasten polkupyörä. Ja onks täällä? Täällä on pitkä rivi, voi pestä siinä käsiä. Siihen on jäänyt kassakone. Siinä on jotain kellokorttitelineitä. Kaksittain. Täällä on sitten... Täältä löytyy puukaappeja. Siellä on vielä työntekijät unohtanut tavaroitakin sinne. Ja siinä on käsienpesupaikka. Ja sitten jatketaan tuonne päin. Siinä on sitten tämmönen erikoisuus. Vähän erikoiset. Teurastamossa on sauna. Polttoputki on siinä valmiina, mutta ei taideta tässä saunassa enää saunoa mitään. On täällä suihkukin ollut, mutta ja aika erikoinen juttu tää paneeli suihkuhuoneessa. Ja siinä on kiuas ja tommonen lämmitys. Semmonen on sauna. Jatketaan eteenpäin. Ja tässä on tää, mikä on tosi hieno. Koska täällä on mankeli. Tää on upea. Täällä päin löytyy tämmönen sammioallas. Sieltä tultiin, nyt jatketaan. Tässä on kans tämmönen kylmiö. On mielenkiintoinen toi kahva. Täältä löytyy tämmöset altaat. Sitten on tommonen teurastamon peltilaatikko. Ja sitten jatketaan tästä eteenpäin. Täällä on kohta kaikista paras näkyvissä. Tuossa on tommosia pieniä, missä paljon mitään nähtävää oo. Tuossa sähkökeskus. Aika erikoiset ja isot nuo katkaisijat. Ja sitten täällä oli mielenkiintoinen paikka, tämmönen varaosaa täällä paljon. Käsi on puhelinkin tuo. Tää on kyllä hieno. No joo. Siellä on vaan rumpu. Lasin sirpale tää on. Missä tänne tuommoista noin suurta määrää sirpaleita on tullut. Mutta nyt on edessäpäin tää, mikä on tää hieno. Tässä on nyt sitten. Siinä on. Kylmä kone. On varmaan oikein semmosia kunnon vanhan ajan ammoniakkikoneita. Viimeksi on tämmösiä isoja kylmäkoneita nähnyt tuolla
Hämeenlinnassa, kun siellähän oli kans se teurastama. Sen takia mä suosittelenkin katsoa noita mun Flickr-sivuja kans, että siellä on vähän semmoista vanhempaa asiaa. Siinä on sähköä ja sitten on tota kylmäkoneita. Ne on hienoja. Joo, ja sitten täällä ei sitten muuta olekaan, että vene ja siitä pääsee ulos. Täältä toiselta puolelle löytyy rappuset. Tääkin jotain jyvää. Täynnä nää rappuset. Vähän hankala kävellä tästä. Tää on ihan täynnä jyvää. Niin kuin tääkin, tää on ihan täynnä romua. Ei tänne kannata mennä. Mutta tämmönen tilakin täällä on. Siinä on. Tämmöstä joskus meinasin ostaa, mutta ei ainakaan tästä tuu mitään. Mittarit on kyllä jäljellä, mutta ratti on lähtenyt. Muutenkin on vähän auottu. Täällä on mukavat oltavat täällä takana kyllä.